Okei, ja sitten katsotaan, että mitenkäs tämä loppuvuoden 2022 ennustukset meni, jotka minä tein hyvissä ajoin elo-syyskuun aikana. Useampiakin näitä videoita on olemassa. Eli oli tieto, että aurinkokunnan epätasapaino saa aikaan asioita, eli näitä sään ääriilmiöitä. Viruksiin vaikuttaa pienessä mittakaavassa soluihin. Se tiedetään jo tänä päivänä. Täyden kuun aikaan ihmiset ovat virkeämpiä myöhemmin nukkumaan, aikaisemmin herätään. Vulkaano, eli tulivuoritoiminta. Siellä on loppuvuodessa tapahtunut isoja asioita tulivuorten suhteen. Mauna Loa muun muassa aktivoitu. Heräsi 38 vuoden unien jälkeen. Maanjäristyksiä on ollut parin otteeseen. Eli tuossa oli täyden kuun aikaa 10.9. Ja sitten oli iso hässäkkä, oli tämä marraskuussa 8. päivän jälkeen oli viikon aikana 14 isohkoa maanjäristystä. Storms, eli nyt tälläkin hetkellä myllyttää hirmu lumimyrskyt tuolla Pohjois-Amerikassa. Toki tänne Suomeenkin tuli isosti lunta ja ympäri Eurooppaa. Samanaikaisesti rankka sateita ja tulvia siellä, missä on vähän lämpimämpää. Eli nämä on mennyt ihan niin kuin ennakoitavalla tavalla. Ja mitä tällä linjautumia oli, niin elokuun 12. päivä aurinko, maapallo, kuu ja Saturnus. Ja se pieni mittakaan energiaa, pimeä energia, joka syntyy maapallon läpi normaalisti, niin sitä meni nyt paljon vähemmän maapallon läpi, koska näiden linjautumien aikana auringosta, maapallosta ja kuusta kohti Saturnusta tulevat pimeä energia hiukkaset kohtaa Saturnuksesta tulevia pimeä energia hiukkasia vastapalloon koko matkan ajan, ja ne työntyy toisessa läpi, koska niillä on sisäinen rakenne, sisäinen tiheys, tilavuus niillä on myös, ja sisäinen liike, sisäinen aika, sisäinen paine. Ja sitä kautta niin maapalloa aktivoida aina, kun maapallo on esimerkiksi auringon ja kuun välisellä alueella, niin siitä pienen mittakaan energiaa soluille. Ja ilman, koska se aina onkin sillä, että silloin ei tarvitse niin paljon unta. Juu, ja sittenhän meillä oli 17.9. oltiin auringon ja Neptunuksen välisellä alueella. Ja siellä oli hurrikaani Fiona, joka oli historiallisen voimakkaana Kanadaan rantautui. Ja Japanissa supertaifuni Nandamol, josta tutkijat sanoivat, että yllättävän nopeasti nimenomaan 17.9. voimistui. Ja sitten siitä mentiin 9 päivää eteenpäin. Meillä oli tuplana tämä hurrikaani ja supertaifuni eri puolilla maapallo. Tämä on just eri puolilla, mutta kaukanahan ne toista on. Nämä merialueet. Niin meillä oli aurinko, kuu ja Jupiter. Aurinko, kuu, maapallo ja Jupiter. Eli taas maapallo aktivoitu isosti. Ja siellä oli hurrikaani Ian voimistu silloin ja supertaifuuni Noru. Eli tupla 9 päivän sisällä. Ja sitten oli täysikuu. Täällä muuten tuossa vaiheessa muuten heräili jo tulivuoria selkeästi ja tuossa ne purkautu. Neptunuksella iso vaikutus, eli Neptunus pitää huomioida isosti ja Uranus, koska sieltä on pidempi matka. Ja nykyfyysikot, ei niillä ole mitään käsissä, miten tämä homma menee, mutta se nimenomaan just sillä koko matkan ajan nämä tihentymät kohtaa vastapallon auringosta ja maapallosta tulevia tihentymiä. Jos kuu on vielä linjautunut siihen, niin kuullakin on se vaikutus silloin, mutta vaan silloin, kun se on linjautunut. Koska jos se ei ole linjautunut sitten, niin eihän ne Jupiterissa tihentymät, jotka menee kuun läpi, niin eihän ne tule sitten maapalloa kohti. Tai auringosta, jotka menee kuun kanssa samaan suuntaan. Niin silloin on iso merkitys tosiaan, jos meillä on auringon pimennys tai kuun pimennys. Silloin se linja on niin todellakin sen verran suora, että sillä on vielä isompi vaikutus. Mutta eli sinne päin ei riitä, mutta ei sen tarvitse olla ihan älyttömän tarkkakaan, että sillä on vaikutusta. Joo. Eli sitten meillä oli vielä marraskuun 8. päivä Rare November Hurricane. Niitä ei ollut 1900-luvulla kuin kaksi. Ja 1935 sama tilanne, Uranus oli samalla puolella aurinkokuntaa. Ja siellä oli ollut vastaava hässäkkä ihan marraskuun alussa.
lokakuun lopussa oli se linjautuma ja sitten sitä muutaman päivän viiveellä. Totani, olikohan hurrikaani Yankee nimeltään. Eli näitä voidaan niin kuin ennakoida aika hyvin. Ja nythän meillä oli sitten joulukuussa. Täällä muuten tulivuoret rupesi aktivoitumaan todella, todella selkeästi sitten näillä paikkeilla. Varsinkin tää oli iso hässäkkä, että siellä oli ne maanjäristykset oli myös tuossa marraskuussa. Ja joulukuussa todella suora linjautuma, aurinko, maapallo, kuu ja Mars. Mars oli maapallolta katsottuna kuun takana 44 minuuttia. Niin tällä hetkelläkin on isot hässäkät käynnissä. USA:ssa muun muassa, eilen on ollut ainakin tornadon outbreak, olisiko ollut 15 voimakasta tornadoa siellä samaan aikaan, samoihin aikoihin pyörimässä ja lunta on tullut, lunta on tullut isosti ja ympäri maapalloa on ollut näitä rankkasateita ja tulvia. Siellä oli tämä maa, jonka nimeä nyt ei tässä vaiheessa mainita, mutta siellä on pelattu noita jalkapallon MM-kisoja, niin siellähän pyörii kanssa joku rare tornado ja Sitten, hei, tässä oli tämä sykloni Mandous. 15 vuoteen Intiaan rantautui voimakkaan sykloni. Ja en mä tiedä, oliko se sitten tosiaan, jos on ollut vielä sillä, että se on oikeasti niin kuin 15 vuoteen voimakkain. Ja sitten tämä, että se oli vielä joulukuussa. Vai oliko se niin, että se oli joulukuussa niin kuin 15 vuoteen. Mutta kyllä mä vähän kattelin siinä malliin, että se saattaa hyvinkin olla, että se 15 vuoteen voimakkaan, niin pitäisi mahdollisesti paikka. Yleensä tuolla Intian alueella, niin ne ei yleensä syklonin lukemiin yllä ne hirmumyrskyt, ja ne jää vaan tuommoista niin sanottuista trooppisista myrskyistä. Nimetään, mutta ei riitä sitten hurrikaan esimerkiksi Atlantilla USA itärannikolla, kun ne sitten on nimetty, ja sen jälkeen, jos se tuulet riittää, niin sitten ne on hurrikaanin lukemissa. Mutta joo, erittäin mielenkiintoinen loppuvuosi 2022, joka tosiaan alkoi elokuun 12. päivää. Nyt sitten onhan siellä vielä jokunen aktivoituminen tähän loppuvuoteen. Ne on niitä ihan perusjuttuja. Mutta 22. päivä ollaan vielä kuun ja Uranuksen ja kuun ja Marsin välissä. 19. päivä kuun ja Uranuksen välissä ja on tässä 15-16 päivä jotakin pieniä aktivoitumisia, mutta sitten siinä on 2 viikkoa rauhoittuu tilanne. On mielenkiintoinen seurata, että miten nämä tulivuoret sitten ne rauhoittuu, kun ne sen 2 viikon aikana. Ja keväällä on taas sitten tämä epätasapainon takia syntyy sellaisia tilanteita, että siellä voi olla niinku muistaakseni maalis-huhtikuussa varsinkin, niin pitkäänkin 2-3 viikkoa, että ei ole mitään aktivoitumista, sitten on niin kuin ihan viikon sisällä useita. Kaiken kaikkiaan meillä on niin kuin mietitty, että aurinko ja 7 planeettaa maapallon lisäksi, niitä on 8 aktivoitumista aina kun kuu kiertää siihen 29,5 päivään, niin siellä sitten tulee sellainen ryöppyjä niin aktivoitumisiin ja sitten taas ei ole pitkään aikaa mitään. Ja esimerkiksi nyt 18.3. oli tänä vuonna 2022, niin nämä napa-alueet erityisen lämpimiä, ihan ennätyslukemissa, oliko Etelä-Mantereella 15 astetta parani sen lämpöennätys, 40 astetta lämmintä. Ja samana päivän aikana niin Pohjois-Navalla myös mitattiin 30 astetta. Ja siinä nimenomaan oli tämmöinen ryöppy näitä aktivoitumista. 4 päivän sisällä kaikki muut paitsi kuun ja Uranuksen välissä oleminen. Ja just 18.3. niin tämä Neptunus auringon taustalla. Eli pitää siinäkin ymmärtää, että se Neptunusta tuleva energia, joka tuli maapalloa kohti, niin se kohtasi myös vastapalloon auringosta tulevaa energiaa. Eihän se linjautuma tietysti voi olla ihan suora, koska silloinhan aurinko olisi peittänyt maapallon. Mutta toki, jos se linjautuma on ollut niin suora, että sitten Neptunuksessa tullut energia on vielä liikkunut auringon pintakerrosta läpi, niin sillä on ollut vielä isompi vaikutus sitten
Eli sitä Neptunus tulevaa energiaa on työntynyt senkin takia vielä vähemmän maapallon läpi. Sitä on törmännyt maapallon atomeiden ytimiin. Ja napojen kautta ulos tullessaan se on sitten lämmittänyt napa-alueita. Et ei tässä nyt oikeastaan hirveästi mitään epäselvää enää ole. Pitää vaan malttaa vääntää rautalankaa. Niin eiköhän tässä nyt joku voisi olettaa, että meitä on 8 miljardia ihmistä tällä maapallolla, että voisi olettaa, että joku jossakin vaiheessa ja joku muu toinenkin kiinnostus ja alkaisi pyörittelemään esimerkiksi aurinkosimulaattoria ja tsekkaamaan. Se on aika helppo nimittäin katsoa näitä voimakkaimmat tulivuorten purkaukset, voimakkaimmat tornadon outbreakit, voimakkaimmat nämä hirmumyrskyt, hurrikaanit, typhoonit ja syklonit, niin sen kun vaan kattelee Googlessa näitä päivämääriä ja sitten tsekkaa aurinkosimulaattorista, minkälaisia linjautumia siellä on ollut. Ja sen mitä minä olen kahtonut, niin kyllä sitä löytyy ihan selkeästi. Ja sitten pitää muistaa, että sitten jos ei löydy, harvemmin on semmoinen tilanne, että ei mitään oleellista linjautumista ei niin kuin ole. Että tuntuu, että okei, nyt teoria ei toimi. Niin silloin pitää muistaa se, että auringon purkaukset, sieltä tulee maasuuntaisessa auringon purkauksessa tulee pimeä energia, joka aktivoi maapalloa. Eli sitten seuraavaksi katsotaan sitten sille päivämäärälle, että onko ollut voimakkaita maasuuntaisia auringon purkauksia. Ja sitten on vielä se, että aurinkokuntaan tulee aurinkokunnan ulkopuolelta näitä voimakkaita energiapulsseja, jotka minä oletan selittävän nämä sitten tämmöiset 8,5 yli 9 Richterin maanjäristykset. Eli esimerkiksi 2004 joulukuussa tämä Aasian tsunami ja maanjäristys, niin sen reilun vuorokauden päästä maapallon läpi meni aivan valtavan voimakas energiapulssi, joka oli peräisin meidän oman galaksin Magnetar-tähdestä. Ja siitä on ollut juttua tiedeuutisia netissä, ja siitä oli ihan uljas universumi, How the Universe Works -ohjelmassa oli ihan kokonainen jakso omistettu sitten tälle energiapulssille. Mutta nykyfysiikka ei pysty yhdistämään näitä kahta asiaa, koska se tuli reilun vuorokauden jälkeen ja se energia oli liikkunut valon nopeudella. Ja koska nykyfysiikan mukaan oli, että mikään ei voi liikkua eli valon nopeudella, niin sieltä ei ole voinut tulla infoa. Mutta jos mennään siihen, että tämmöinen energiapulssi koostuu tihentymisiä, jotka kierrättää vielä pienemmän mittakaavan energiaa. Ja silloin se oli kerennyt kehittämään sen 10 000 vuosien aikana, mitä se oli työntynyt meitä kohti, pilottiaallon, joka oli maapallolla reilu vuorokausi aikaisemmin. Ja sekin olisi helppo selvittää tämmöisille oikeille tutkijoille, jotka niinku tietää näistä asioista, missä asennossa maapallo on silloin ollut ja missä suunnassa se energiapulssi tuli. Niin silloin ajankohtana voitaisiin katsoa, missä asennossa maapallo oli siihen energiapulssiin silloin, kun maanjäristys tapahtui. Eli oliko tämä maanjäristysalue sinne päin, missä energiapulssi oli tulossa maapalloa kohti, vai kenties maapallon toisella puolella. Eli tämmöinen pilottiaalto, niin minun oletus on, että sitä työntyi atomeiden ytimeen sitä energiaa, ja aiheuttaa tämmöisen lämpölaajenemisilmiön. Lämpölaajenemisilmiöhän menee silleen, että atomeiden ytimet hylkii toisiaan, eli aineeseen tulee enemmän energiaa, mitä se työntyy ulos, sisäinen paine kasvaa, ja atomien ytimet hylkii toisiaan, ne liikkuu avaruussuhteessa toisiinsa. Silloin se aine lämpölaajenee avaruudessa ulospäin jo olemassa olevan avaruuteen. Ja nyt sitten tämmöinen pilottiaalto, niin sitä energiaa, kun sitä työntyy sinne syvälle atomeiden ytimiin, niin se onkin protonaiden ja neutronoiden välinen hylkiminen voimistuu, tai kenties kvarkkien välinen hylkiminen voimistuu. Minun mallissahan ne laajenee ja kerättää lainaa pimeää työntävää voimaa, joka on hyvin oleellinen tässä näissä linjautumisissa. Eli sitä maapallon pysäytys paljon enemmän sitä pimeää energiaa linjautumien aikana, mitä normaalisti, ja se aktivoisi maapalloa. Joo, niin, kyllä tässä nyt rupeaa olemaan toiveessa se, että niin joku jossakin heräisi ja alkaisi itse tsekkaamaan näitä linjautumia ja alkaisi tekemään videoita.
Ja ne, jotka on tässä ensimmäisenä hereillä, niin niillähän tässä nyt on tarjolla sitten mainittu. Ja maailmalla tietysti mieli sanoa, mutta kunnia nyt ainakin. Ja tota, eiköhän tässä joku rahakin ole mahdollisesti tiedossa. Olettaisin näin, koska joku dokumentti, elokuva on tulollaan, jos ja kun olen oikeassa. Ja siinä vaiheessa sitten, kun niitä neuvotellaan näitä niistä oikeuksista, niin ne tyypit, jotka on ollut mukana mullistamassa maailmankuvaa, niin nehän neuvottelee myös sitten omat tota, niin, diilit siinä vaiheessa, kun ruvetaan tekemään esimerkiksi elokuvaa. Et ei muuta kuin, jos on aikaa ja innostusta, niin check it out, linjautumat ja nämä sään ääriilmiöt. Minä väitän, että tuota, jos ei olisi olemassa kuin aurinko ja maapallo, ei ollenkaan kuuta eikä muita planeettoja, niin maapallo olisi hyvin rauhallinen planeetta. Ei mitään vulkanismia, maanjäristyksiä, sään ääriilmiöitä. Varsinkin, jos siitä otettaisiin vielä pois tämmöiset aurinkokunnan ulkopuolelta tulevat erittäin voimakkaat energiapulssit, niin silloin tota niin, koska auringossa itsessään ei olisi näitä purkauksia, koska taas kaasuplaneet syklittää auringon 11 vuoden sykliä ja kiviplaneet semmoista lyhyempää, noin 330. Minä itse väitän, tarkentuu 340 päivän tämä lyhyt sykli, joka on auringolta löytynyt vuonna 2015. Kiviplaneettien kierrosajat, kun lasketaan yhteen, 1363 jaetaan 4, niin 340,75, joka on hyvin lähellä sitä todennettua lyhyttä sykliä, joka on uutisoitu 2015. Ja siinä uutisoitiin, että se olisi 330 päivää se lyhyt sykli. Eli planeetat syklittää aurinkoa, ja jos ei olisi kuin maapallo kiertämässä aurinkoa, niin auringolla ei olisi auringonpurkauksia. Varsinkin, jos ei sitten aurinko kohti pääsi näitä voimakkaita energiapulsseja. Toki varmaan pääsisi, vaikka olisikin vain yksi planeetta. Mutta anyway, maapallo olisi erittäin paljon rauhallisempi paikka. Enpä tiedä, olisiko täällä edes elämääkään. Voi hyvinkin olla, että se elämä vaatii tietynlaiset olosuhteet, että tapahtuu tämmöistä painevaihtelua, ja niin sitä kautta elämän edellytyksiä ehkä. No, all right. Kiitos. Moi.